Oh fuck, mä jätin pahan juoksuhautta. Oh god, mä jätin pahin tänne juoksuhautta. Minä oon jumissa juoksuhauvassa, help! Oh no, pitäisikö mulla vetää tässä? Tule. Minä voin oikeesti vaikka tippua maan läpi. Okay. Hei. I'm maybe able to do this. Maan läpi tippu. Tumatti tippu maan läpi. Tumatti. Oh god. I may have to maybe able to do it. Ei minä tipaan ihan eri kylki tipaan. Oh god. I did it. Hallelujah. Oh no. Elä tipu maa läpi. Matti no. Joka sä kuulit Matista. Jos et tippu maa läpi. Ei vittu Matti. Kuka on mitään natseja tai kommunisteja peräkään, kun kaikista pahin uhka on se, Matti tippu maa läpi. Se Talvisota-elokuva päättyi siihen, kun se... Matti! Ei! Matti tippu maa läpi! Se KVK siitäkin tipahti maa läpi ja kaikki ne. Hei, B109 oikealla. Spitfire on tullut suoraan B. No niin, tekkö. Katoppa kääntääkö minun kohta. Ei kään. Ammu perkele. En mä oo siinä sun vierille. Tempesti. Yllätä. Ei tullu sinun päälle. No. Pito L antaa. Mä moottori vähän heikko. No niin se kuoli. Ja Ossu. F for you! Korsaa, korsaa. Joo, I'm on his tail. Oh, fuck you! Ei jumalauta taas! Fuck! Ah, I got a fucker wolf in my sight. Oh, ei kumpi valesi suoraan. Idiots. Kaikki simulaattoripatlien pelaajat nyt sille. Oh my fucking god, these guys are retards, no. Ei minun alako AAA pommittamaan. Hitto, minulla ei mitään hajoa, että milloin nää on tota... Niinku, on firing range. Oh, nyt se ois varmaan. Mega alako stoolaamaan! Fuck this! Fuck! Fuck! Nee! Fuck! Ei, minä kuolen. I defeated you! Ei perse! Minä unohin miten paska täällä on lentää. Mä otan BF-109 ja minä toin ja raiskan sen. Hyvä kun kaatun ohi vain. No kun minä yritän kääntää sinun perääni. Niin kun minä tällään kahta, että tuossa, sitten sinä vaan, että nyt olisi kyllä firing rankalla, ja minä vaan, että hui saata. Niin kun minä, että ei niin kun näe ollenkaan mistä, teikö, mikä hävitti jo siinä vai? Jätkäkö hävitti minut siinä oikeesti? Joo, minä, siis kun minä kääntin keolan nostin silleen vähän ylemmäs. No fucking hell. Hemmetti, jätkä on niinku koko ajan. Mitä minä aion lentin suoraan, niin mä niinku metin silti tuommoisen. Mee! Osuitko nää minne vai oliko se tuo AA? AA varmaankin, mä oon nähnyt sua hetken. Ei! Ei tämä nyt voi taas tehdä tätä! Mä oikeesti yrittää koko Jeesuksen ajan saakin imasta tämän persettä ja kääntää minut ympäri. Mä tykkään kyllä tästä, miten tämä niinku liikuttaa tuota joystickia, niin tuolla liikkuu tuo keppi jalkojen välissä. That sounds key. Oh, miksi tämä? Miksi? Oh god, I wanna see that, I wanna see that, oh god. Mitä minä teen? Tämä on niin vaikea kontrolloida tätä. Tipa hetkenä taas. Joo. Oh! Maassa otin gearit down! Oh god! Ja kun gearit... Mulla piti olla hyvä, että sanoit gearu. Mulla oli vielä gear.
No god! No. Oh fuck! Oh no! I have to take the skill! Tätä ei lasketa, tätä ei lasketa. Jatko me! Taa! Ei. Stolattinko me kummatkin? Ei. Stolatko sinä? Joo. Voi paska. Well fuck. Ei me ikinä saa toista. Ei vaikka, minä muistelin, että mulla on se PF, että minä pystyn tekemään tuon. Sitten minä tain, niin mulla on tämä Fokker Wolf. No niin, start up the engines. Oho, miksi minun view oli jo valmiiksi ihan fucked up? Beyond all recognition. Tajutkaan, että mä oon väännetty tästä yhdestä saikelin kentästä, niin nyt on vähintään puoli tuntia. Ei tässä varmaan tunti. Eiköhän louhuta kuin mut. Häh? Eiköhän louhuta saikelin. Ei me voi, kumpikaan ei voi luovuttaa. Katsotaan, että huomissa asti. No vaikka. Eihän se on vaan minun selässä. Sinä muuten oot minun selässä. No niin. I know that sound. In your voice. Call it! No fuck, missä jalakkaat trottletippu oli alas. Mä eikäs tollas. Are you stolen? Yes. My friend. Minä löin tätä pöytää niin kovaa, että minulta tipahti tuo laturi tuosta puhelimesta irti. Oh god. Hitto, me ollaan paskoja. Hittu. Missä nää oot? G10. No god. No voi perse sinun kanssa. Mitä vaan trottle pohjaisesti karkuu? Oho, minä oon vetänyt koko ajan trottle pohjaisesti. No jää. Mennetään omaa lentokenttäistä, joo, minä sinua noppeampi, että fuck you. Mene nyt hemmettiin sieltä mun selästä. Miksei nämä flagit ammu sinua? Mä oon liian allalla. Nee, flagille ei oo ikinä liian allalla. No persereikä. Okei, no nyt oli ensimmäinen kunnon tappo. Return to the battlefield. No minä, että kyllä ne nyt ne paskat saapi sinut piettyä sen verran kauempana, että... Keskelle ylös, keskelle alas, keskelle ylös, keskelle läns. Joo, faktis. Mä menen pelaamaan vuotteen, faktis.